Morjesta. Selostan tässä nyt sarjassamme ensimmäistä Radical Undoing harjoituksesta, joka on siis naaman venyttely. Tämä harjoitus voi auttaa rentouttamaan koko kehoa, vähentämään stressiä, tasapainottamaan tunnetiloja ja ylipäätään virkistämään ja kirkastamaan mieltä. Miten se tapahtuu on rikkomalla jännityksiä ja stressiä kasvojen alueelta. Ja nimensä mukaisesti se tapahtuu venyttelemällä kasvot, mutta tietyllä tavalla. Eli tärkeintä muistaa on liikuttaa kaikkia osia kasvoista hitaasti ja lisätä mahdollisimman paljon jännitystä. Eli tämän mukaan lähtee liikuttamaan otsaa, silmiä voi liikuttaa eri suuntiin, nenää ja posket mukana, suu, leuka, kieli. Liikutellen kaikkia hitaasti, hitaammin kuin mikä tuntuisi tarpeelliselta ehkä, ja mahdollisimman paljon jännitystä lisätä kaikkialle kasvoihin. Mitä enemmän jännitystä lisää tässä vaiheessa, niin sitä enemmän rentoutta ja vapautumista seuraa jälkeenpäin. Eli se on sen vaivan näkemisen arvosta. Yritän myös kiinnittää huomiota siihen, että ei vahingossa pidätä henkeä. Eli muistaa hengittää tämän harjoituksen ajan. Voi myös ilmaista absurdisti liioitelle erinäköisiä tunnetiloja kasvoilla. Voi olla vihaa, maanista iloa tai surua tai yllättyneisyyttä, mitä vaan tulee mieleen. Muistaa liikuttaa kaikkia osia kasvosta taas ja jännittää. Ja lopussa ottaa syvään henkeä ja antaa kasvojen vaan rentoutua. Sitten voi vaan hengittää pari kertaa syvään ja tunnustella, mitä on nyt meneillään kasvoissa ja muualla kehossa. Tätä kannattaa tehdä ainakin 4-5 minuuttia kerrallaan, eli iskee ajastimeen sen verran ja tekee sen muutaman minuutin vähintään kerrallaan, että pääsee kunnolla sisälle tähän harjoitukseen. Tätä on aika mukava tähän aamulla esimerkiksi heti herättyä, lähtee päivä vähän virkeämmin käyntiin. Ideaalista olisi tehdä 3 kertaa päivässä, eli aamulla kerran joskus päivällä ja illalla ennen nukkumaan menoa. Mutta milloin vaan pystyy ja muistaa tehdä on jees. Myös voi olla hyvin hyödyllistä tehdä, jos ennen esimerkiksi jotain jännittäviä tilannetta tai jos on syystä tai toisesta tai stressiä tai ahdistusta tai tunnehämminkiä meneillään, voi auttaa tasapainottamaan tilannetta. Tällä erää ei muuta sanottavaa. Suosittelen testaamaan. Tää on järkevämpää touhua kuin miltä ehkä näyttää. Teidän ei tarvitse tehdä tätä kameran tai ihmisten edessä. Jos se tuntuu vähän hupsulta, niin tiedä mitä pahaa siinä voi olla, jos tekee omassa rauhassa suojassa tuomitsevilta katseilta jotain vähän hassu olosta.
tämä oikeasti toimii ja sen voi huomata itsekin siinä 5 minuutin aikana, mitä tässä menee tehdä. Eli suosittelen testaamaan, jos olet katsonut tämän videon jo tähän asti. Semmoista.